No niin, tervetuloa takaisin tähän Red Deadin pariin. Ja mappi esille, me ollaan täällä Campfirein tuntumassa. Katsotaan mikä täällä olisi seuraava missio. Tämä muuten ihmeellisesti lagaa videon. Video, hei! Nyt tonne on tullut. Me vietiin tonne se kärry. Ja nyt sinne on tullut jotain. Pistetään waypointti tonne. Nyt sinne on tullut jotain. Toikin pitää mennä tsekkaan, mikä toi on. Mut mennään nyt ekana kattoon tää. Niin tää kartta lagaa jotenkin ihmeellisesti videon teon. Siinä on joku juttu. Tiedän mikä siinä on. Onkohan mulla noita bounteja pitäis ruveta tekemään. Meidän hevonen, hepokatti Matti, onko se tuolla? Oh. Arthur? Okei, easy. Katsotaan mitä täällä on kargos. Kargos, vedetään tota. Pitäisikö vetää tollanen? Vedetään yksi pihvi naamio. Pystyks mä tota niin. Vähän rauhoitetaan meidän heppokattia. No joo, lähdetään katsoa uutta seikkailua. Ei mitään kärryä, mitä siellä edessä on. Oi että tää peli on ollut ikävä. Mä en oo hetken nyt taas pelannut. 2-3 päivää on vierähtänyt. Nyt mennään. Mennään taas sekoileen. Tää on kyllä niin mauttoman hyvä peli, että. Tähänkö sai. Saankohan. No joo, tää aina herjää tätä. Joo joo, vedä yli. Niin, kun tähän saisi monipeli. Varmaan saakin. Mä en oikein tiedä. Se on varmaan se nettiversio. Mitä? Kuka ampu? Tuolla. Ampuuko se meitä? Mitä toi tyyppi touhaa? En mä jää selvittää. Edetään tässä tehtävässä nyt. Mikä toi on? Saadaanko kiinni? Salametsästä ja täällä tulee joku. Meidän hevonen rupee piiputtaa. Annetaan sille nyt vähän happea. Tosiaan mehän vietiin tossa. Oliko viime jaksos, edellisjaksos? Vietiin tonne tota, siihen talon viereen se kärry sieltä kerosiinitehtaalta. Kerosiinitervatehtaalta, että mä en tiedä sitten yhtään mikä se juttu oli, että se oli, jäi vähän epäselväksi. Rentoa menoa. Täällä on. Tuolla näkyy muuten se kerosiinitehdas, tuo piippu, joka tuo höyryä tai savua. Terve. Jatketaan matkaa vähän haipakkaampaa. Meidän hevonen kaipaa reeniä. Mulla ei mitään kärryä. Onko toi dollarin kuva niinku pankki? Mä en ole yhtään lukenut enkä kattonut mitään videoita tästä pelistä, niin mä en tiedä tästä mitään. Kaikki mitä nyt tulee, niin nää on niinku tällaisia aitoja kokemuksia. Ja mä tykkään pelata näin, että mä en niinku kattele muiden videoita oikein hirveän paljon, että. Tai tähän peliin mä en oo kattonut yhtään. Classia mä kattelen jonkun verran. Mut nykyään paljon vähemmän mitä ennen. Ennen mä apinoin kaikki niinku muilta. Nykyään mä pyrin niinku. Mitähän toi punainen alue tarkoittaa? Onko se niinku joku. Näkyykö se mapissa jotenkin? Näkyy. Mitähän toi tarkoittaa? Onko se niinku jotenkin meidän alue tai. Se niinku kiertää täältä. Miksi tuolla on tollanen? Oo? Aivan uusia kokemuksia. Me ollaan pian kohteessa. Mennään ihan rauhassa, jos tää hevonen sattuu
jos tää hevonen sattuu, se oli tässä se. Se oli täällä ihan hämärässä paikassa täällä. Mitä helvet? Mitä noi ampuu tuo? Okei. Hei, otetaan... Hei, meillä on kunnon ase. Mitä toi touhaa? Aha, mä yritin mennä rauhoittaa meidän hevosta. Pouring forced oil. Yeah, your job's starting the fights. You ain't winning them. Well, you can scrap, Arthur. I'm just not good at homework. I can see. Besides, what do you care, Englishman? You've got no time for me. I tried to find you work, but then you're off cutting jobs with other folks, and your boy Sean doesn't get a look in. Guess I don't want to get shot, that's all. Yeah, you're a real fucking funny shit, Arthur Morgan, huh? Real fucking funny. Calm down. You better sleep with your eyes open. Yeah, well, you're gonna sleep with your chest open if you ain't careful, boy. I love you, Arthur Morgan. I love you. Come on, take a shot. Come on, take your best shot, please. Eh? Grow up. Let me come on the raid, witches. Raid? Don't be playing coy with me, son. Älä viitti tollaista ärsyttävää ottaa mukaan. What you're doing out here, you're going to need guns, you're going to need men. Oh, that. So Marston told you? It ain't a big show. I need calmness. If I take you, I might as well bring Micah along. Now compare me to that oily turd again. You're a dead man. Fair enough. Anyway, Arthur, what's your problem with me? In fact, don't tell me. I already know. You are threatened by me. Threatened by you? Yeah, my youthful vigor. It intimidates you. Does it? It's a story as old as the hills. The changing of the guard, the fading of the light. You're toast, old man. Okay. And what are you? I'm the future, in all its glory. Well, good luck. Good luck and shut up. I want to get some rest before nightfall. Johan oli ärsyttävä tyyppi. Wake up, you lazy son. Lazy son. What are you doing here, kid? I'm coming, John, on the job. I said you weren't coming. Yeah, well, Arthur says I am, and it's his party, boy, so come on, let's go. Ei jumalista. Love it. Can't wait to slit some bastard's throat. You sure about this? No. Are we ready? Yeah. Train's due through tonight. All right then. It's on. Nyt mennään hakemaan se juna. Se, mä jäin ihmettelemään, että mikä tää oli tää logistiikka. Logistiikkajakso, mutta nyt me mennään vetään se juna kuralle. Katsotaan vähän mappia. Tonne jonnekin. No ei onneksi hirveä matka. Hey, all the horses untethered? Think so. Good. They should follow on behind us. You find a good drive spot. Drive wagon on railroad crossing, all right. Yeah. Follow the trail southwest. Pitää muistaa, meidän hevonen jäi tänne. There's a spot that's remote, but should still give them enough time to spot the oil wagon. They see this block in the tracks, they'll stop soon enough. Vitsi, kun outo ajaa täällä keskiyöllä. Mua hämää tää punainen aallo. Mikä tää on? Oho, onks toi mun hevonen? Eikö, mitä noi? Näytä villi. Eikö? Onko tos mun hevonen? Onks toi? On. Mä en tajua. Mitä? No, ne ilmeisesti tulee messis. Hyvä näin, ei tarvi lähteä hakemaan sitä. Joo, tuleehan se tossa perässä, kartas näkyy. Joo, sit mulla on suunnitelmissa, kun tää peli on jossakin vaiheessa pelattu tää story mode läpi, niin jatketaan sitten tuolla online-versiossa. Wow. Pikkusen on kaponen tää mökkitie. Ui! Rupesin kattoo jotain tuota minimappia, niin heti mutka. Tästä ei ole onneksi hirveen pitkä matka. Onks se tähän?
Damn you three! Sulky, angry, scarface. A right barrel of laughs. Vitsi, tätä on vaikea ohjata. Pakki, pakki, pakki. Siellä alkaa osaisi peruttaa tällä kärryllä. Mahtuu. Just mahtuu. Mitä tää tapahtuu? Oliks toi mun hevonen? Mitä sille tapahtuu? Toivottavasti täällä ei pidä ajaa mitään kilpaa tällä vehkeellä. Tää on nimittäin aivan perseestä tätä ohjata. All right. Nobody needs to die here. Tietää justi. Menes nyt. Pitääkö nää hevoset päästä? Hevoset päästää irti, ettei niille käy huonosti. Juuri näin. Mr. Marston! Mr. Smith! Mr. McGuire! Ha! Get over there. When she slows, order. And you? I'm gonna make sure she slows. That's do or die with you. I like it. Okei, se on tulos jo. Mitä höl... Älä! Ei jumaliste. Siis meinaaks se seistä tuolla päällä? Mä muuten isonsin facecamia. Vähän värit kusee, mä oon ihan punainen siinä, mutta... Tää ei pääty hyvin. Oh gosh. What's going on here? What's going on? Tuolla vissi porukkaa tuolla vaunun sisällä. Pitääks mun... Mennään nyt alas täältä, en mä nyt tänne ihan. Make that quick and join us on there. Mitä? Mitä toi mappi näyttää? Ei, toi näyttää ton vanha waypointi. No, antaa se nuolla tossa. Going on board. Tuota, tää tähtäin on näin sivus. Hei. Hei, pitääks tosta mennä? Jees. Massi tänne. Missä? Rom. Beat the passenger. No, mä nyt rupean ampumaan tää. Tuolla on Robert. People like you make me sick. Euro, siis puolitoista taalaa. Ei, nyt mennään eteenpäin tuo meidän. Show this son of a bitch we have around here. Please, I'm not everything you got.
money. Valuables. We ain't leaving till this bag's full. You won't get a damn cent from me. Paljon tällä. Siis aivan nappikauppa. Kannattaako tällaista nyt tehdä? Rob. Mr. M. Beat the passenger. Missä se on? Don't be shy. Everything you got. Let's go. It's for your money. Nothing else. Make me hurt you. I can handle this from here. You should check on Sean. Okay. Okay. None of you folks move empty a muscle. Your pockets, mister. You hear me? Don't do this. Siis aivan nappikauppa. Tää on naurettava ryöstää tällainen. Mitä? Did I unlock manual painting? Mitä? Kuka? Mitä? Kenen mun pitää ampua? Toiko? Ilmeisesti. Mitä ihmettä? Get up, you little Irish. Get up. Need some help here, boy. I'll miss you, brother. Onks siellä lisää? Oh. Miten tota Dead-Eyeta vedetti? This time I'll look and you provide the cover. I'll try my best, brother, but I'm seeing double here. That gives you twice the chance of hitting someone. Very funny. Rob the bag. Mikä? Joku reppu, ei kun laukku. Missä täällä on? Tää on kaikki messi. How many you say? I just see a pair of them. In that case, we're fighting. Austin, Smith, get ready. You men come out the train now, do you hear? Ei jumalista. We said you men come out now. There's only two of you, you fools. We got a whole lot less to lose. Why don't the two of you ride away? That way neither you get killed. Pian tulee enemmän porukka. There's a few more than torn enough. No ne. Me and my big mouth. Oh gosh. Okay, let's deal with them. Blast you there! Look out over there! Here come their friends! They can't kill! I got more coming from the trees there! Missä niitä on? Tuolla. Noin. Mitä? Mitä? Eihän me voida näille mitään. Kaksi. Kuinka toi tupahtaa nyt? No niin. Onko vielä? Ei, me vielä lähdetä mihinkään. Täällä oli se, mikä piti ryöstää. Missä se oli? Siis enkä mä nyt saanut ryöstettyä mitään. No jumalista mä lähden, kun mä pääsen. Missä mun hevonen on? Tuolla. Kyytiii! Jumaliste! Missä mun hevonen on? Äkkiä nyt kyytiii! Mihinkä tässä pitää lähteä? Stay with me. Onko nää nyt omia? Ei. Ei, nää on omia. Mihin mun pitää mennä? Map. Siis tuolla on ihan sikana väke. Mitä helvetti? No miksi me mennä vaan listimään niitä? Tästä ei tuu yhtään mitään.
otan nyt se hevonen haltuun. Mä kaadun täällä. Ei, nyt mun hevonenkin kuoli. Ei jumalista. Tää oli vaikee. Retry checkpoint. Pieni eeppinen fail. Okei, nyt lähetään. Mä jää ihmettelen tähän. Missä se mun hevonen on? Onko se toi? On. Ja mihinkä me mennään? Escape the law. Lähetään tän. Nyt ei jäädä ihmettele. Mennään rataa pitkin. Wanted. Eli me ollaan nyt etsintä kuulutettuja ilmeisesti. Mennään tästä. Okei. Okay. Se oli helppo. Mä luulin, että tossa... That was fun, boys. Real fun. We can see what they call you, the professionals in the outfit. Mut sinne jäi vaikka kuinka paljon. Hey, what did I get? Gotta be $100 here. Very nice. You weren't even invited. What now? We still need a real big take. Enough for us to get out of here. Was that a setup? Law turned up real fast. I don't know. I don't think so, but I'm starting to get nervous. Think they followed us from Blackwater? Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this law was just locals. Sinne jäi sinne junaan tavaraa. Siellä yhdessä vaunussa, mihin mä en ehtinyt, niin siellä oli vaikka mitä. Siellä oli joku package. Don't be followed. Of course not, boss. Oho! Katsotaanpa mappia. Pitäisikö mun... Palataan tänne. Eikö taas se meidän? Ei, kun meidän leiri on tuolla. Mikä tovi? Palataan tonne leiri. Häh? Palataan tonne leiriin ja... Katsotaan mitä sitten kehitetään. Onko se muka täällä suunnassa? Wow. Hei, kun mitä hemmettiin. Jotenkin jännittää tää touhune. Olikohan sinne pitkä? Annetaan hevosen vähän huilaa. Toi oli aika makea tehtävä. Harmittaa vaan, kun se laukku jäi sieltä. Vitsi. Siinä oli ihan varmaan jotain. No. Tuli ihan kivasti massia. Nyt me ollaan kyllä etsintä kuulutettuja. Siinä oli niin paljon porukkaa siinä junassa. Ja kaikki näki meidän kasvot. Tai ne arvas, ketä ne. Ei ne nyt kasvoja nähnyt, mutta ne arvaa, ketä me ollaan. Stressaava peli. Mikä? Mikä toi? Pitääkö mennä kattoo? Mikä hemmetti? What the fuck? Mikä tää on? Täällä on joku tyyppi. Täällä on joku kaivos. Because if they did, they can get lost. I have never been so insulted in all my life. Really? Eikö tämä mikään kaivos on? Are you quite certain you're not a spy? Those wretches will do anything to destroy me. My theories are correct and I can prove it. I am the leading amateur paleontologist in the nation, and not one university will hire me because, unlike them, I actually have ideas. You're a what? I study dinosaurs. You know, big lizards. Are they real? Of course they're real, you nincompoop. And everywhere. Everywhere?
This state was once a vast, shallow sea that had the most incredible animal that could walk, swim, and fly. Quite unique. I call it Totalisaurus. Just for now. Totalisaurus. I'm trying to gather all the evidence. Miss Deborah McGinnis. Arthur. Good to meet you. Could you give me a hand here, please? Of course. Yeah. Listen. If you find any of these bones around the country, send them to my homestead at Furwood Rise in Cumberland Forest. Or mail me the locations. I'll reward you handsomely for your efforts. Sure. Why not? And we'll be proving a lot of stuck-up buffoons very, very wrong. Which, trust me, is the very best thing about science. Good day to you, sir. Mä oon ihan sanaton. Dinosauruksen luita pitäisi ruveta tälle mammalle etsimään. Mä en tiedä. Mä oon ihan sanat. Käydään hakemassa toi meidän horse. Jatketaan matkaa sinne meidän kämppiin. Mistähän me nyt osaa dinosauruksen luita mukaan? Hei, mikä toi oli? Ei, kun mä menin joku kaktuksen läpi tällaisen. Ei. Mikä tossa näkyy? Joku punainen täplä näkyy tossa kartassa. En mä tiedä. Wow, se oli lähellä. Okei. Okay. Ihan ihme. Siis mistä mä nyt löydän mukaan jotain dinosauruksen luita? Vedetään urku auki tonne kämppiin takaisin ja käydään viemässä nuo luutit sinne. Oho. Ilman tota navigaattoria olisin kyllä aika kateis. Tästä vieläkin pitkä. Mua harmittaa se laukku vieläkin. Siellä olisi ollut varmaan jättiluutit. Ah, tää tulee tänne. Oh, sori. Oho. Kaksi astetta lämmintä. Ei oo kyllä mikään lämmin. Mitä täällä tapahtuu? Ei me tonne jaksa mennä. Mennään nyt. Hetkinen. Onks mä pistänyt sen sinne meidän kämppiin? Vai pistinkö mä nyt tänne jonnekin? Mä en tiedä. Mun mielestä mä pistin tän kämppiin, mutta jostakin syystä. Eikö se oo tää? Häh? Mä en tiedä. Mä oon eksynyt. On se toi kerta tässä, joo. Vitsi, mä en onnistu ajaa noita päin. Your horse is dirty. No missä mä sen saa pesty? No voi hemmetti, täällä on joku juna. Menkää nyt sillä junalla mäkeen. Sinne voi hypätäkin tuonne junaan, okei. Hevonen rupee piiputtaisi, mitä me ollaan pian himmassa.
kyllä se vielä selviää. Nyt se on ihan puhki. Hyviä ääniä. Mihinkä tää nyt? Täällä on jossakin joku pankkiko. Well done, Arthur. You found the Irish Terrier. Sadly. Onks se tää? He's just a younger version of you. Please don't say that to me, Dutch. Oh, it's true. It's true. Siis... Eiks tänne nyt pidä laittaa? Rahat. Give money. Mistä mä näen? How you doing? I'm surviving. Glad to hear. Aa. Odotan nyt kymppi. Siis onks mulla 280? Mitä tää toinen tekee? What's wrong? You barely looked at me. I have a lot to think about. Täällä on oikein pöytäkirja. Oh. Arthur's Wagon Upgrade 48. Total Camp Funds 64. Kyllä me voitais tonne laittaa vielä lisää. Ei me nyt noita rahoja niin... Niin tarvita. Laitetaan vielä kypä. Kypä nyt ainakin. Give money. Kymppi. Noin. Okei. Okay. Joo, lopetetaan tää jakso tähän ja jatketaan seuraavassa jaksossa.